Mukavaa lauantaipäivää. Yleisurheilun halli Euroopan mestaruuskilpailujen toinen kilpailupäivä starttaa tästä näin. Alkamassa on naisten pituushyppy. Laura Straatti on karsinnassa valmis aloittamaan. Pari tuntiahan aikaero on Iso-Britanniaa, joten aamu 10:00 karsintoja lähdetään liikkeelle. Aikataulusta muuten tämän aamupäiväkilpailutuokion osalta on se, että lisäksi pituuden karsinnan kanssa alkaa käytännössä yhtä aikaa naisten seiväsypyn karsinta. Ja mukana on Vilma Murto suomalaisista loppukilpailupaikkaa tavoittelemassa. Miesten ottelu alkaa ihan hetkisen kuluttua ja etenkin iltapäivän aikana Suomen aikaa 60 metrin suora tulee hyvinkin tutuksi. Aloitetaan alkuerän vaihe ihan sileän 60-sillä ja sitten 60 metrin aitajuoksu on myös ohjelmassa aamupäivällä. Miehissä Elmo Lakka tavoittelemassa välieräpaikkaa. Hyvät saumat omassa erässä ehdottomasti suosikki jatkoomenijäksi. Ja naisten 60 metrin aitajuoksussa kolme kovaa suomalaista, Noora-Lotta Nesiri mukana siinä. Reetta Hurske ei unohda Matilda Bogdanoviakaan, joten suomalaisittain riittää jännättävää ihan roppakaupalla, miten käy. Eikä unohda Samuel Purolaa, joka on 60 metrin sileällä ensimmäinen suomalainen, kun juuri vaalean sinisellä, tumman sinisellä radalla kohta juostaan, mutta pituushypyllä lähdetään liikkeelle. Yle Urheilun asiantuntija Jarkko Pinni, nyt on odotuksia, latinkia. Eilisen pienoisen suomalaisen pettymyksen jälkeen, kun Simo Lipsanen jäi loppukilpailusta pois kolmeloikasta, mutta nyt on tänään päivä uusi, kirkas ilma. Kaikki kohdallaan, mitä ajattelet tästä päivästä. Eilenkin oli hienoja suorituksia. Topi Raitasen loistava veto 3 000 ja Kristiina Mäkelä meni finaaliin. Tähän aamuun kyllä ladataan paljon tuonne 60. Meillä on erittäin hyvässä kunnossa olevat aiturit, 4 kappaletta. Kaikki osset tällä hallikaudella oman ennätyksensä. Ja sitten Vilma Murto seipäässä, että melkoista tykitystä tämä aamupäivä meidän osalta. Ja illalla on myös tulossa paljon juoksua. 60 juoksijat, heillä on kova päivä. Juostaa alkuerät, välierät ja mitalleistakin kappaillaan Suomen aikaa lähemmäs kello 11 illalla naisella ja miehillä. Ja finaaleita muutenkin miesten 3000 metriä illalla. Ottelu jatkuu koko päivän. 400 metrin finaalit naiset, miehet muun muassa. Ja aina jännittävä miesten seiväsypyn loppukilpailu. Niistä voi tulla mitä vaan niistä kisoista. Tässä päivän ohjelmaa. Nyt seurataan Yle Areenassa suorana ensin pituutta sekä seiväsyppyä, ottelua muun muassa, mutta TV1:llä pääosin kakkosen sijaan, kun talviurheilu on suuressa roolissa kakkoskanavalla, niin sitten myös TV-puolella yleisurheilua seurataan. Pituuskarsinta, ensimmäiset hypyt takana, raja on 665, kova raja kuten tapana on. EM-halleissa tämän viikonlopun aikana 8 parasta pitäisi saada jälleen seulottua loppukilpailuun. 19 on ilmoittautunut. Hanne Maudens jo ottelussa eilen kilpailut, belgialainen on jättänyt jo tässä vaiheessa starttaamatta. Oli 8. ottelussa, hyppäsi silloin 6.33 ottelun puolella, mutta ei hän nyt halua lähteä mukaan. Toisin kuin vaikkapa Halli Sigurdsdottir, joka ei ottelussa mukana ollut, mutta pituuskarsina aloittaa. Straatin pohjatulos tällä hetkellä, paras tulos 6.35, lauma kriima sentin päässä. Karsintaraja on todella kova, 6.65 tällä hallikaudella. Näistä naisista, jotka mukana ovat, on 5 naista pystynyt sen hyppäämään. Mihampo kärki, Euroopan kärki 6.99 ja Spanovic, joka jahtaa varmasti mestaruutta tiukasti Mihampon ohella, on hypännyt tällä hallikaudella 6.92. Vaikka Spanovic on vähän, että on ollut loukkaantumista ja vaivaa, mutta niin vaan serbialainen sieltä lähestyy, kun arvokisat tulee, niin tulokset paranevat. Ja hän on hallitseva mestari, 2 edelliset EM-hallit voittanut. Ja se jäi mieleen 2 vuoden takaisista EM-hallikisoista, kun kisat oli Belgradissa. Aivan mieletön meteli naisten pituushypyn aikana ja vielä kun Spanovic pystyi voittamaan ja ottamaan tavallaan sen odotuksen, mikä oli latinkin koko yleisössäkin. Vaikka oli hieno tunnelma eilen Glasgow'ssa, kun Katarina Johnson-Thompson ja sitten Laura Muir voitti Euroopan mestaruuden. Se oli jotain aivan käsittämätöntä 2 vuotta sitten, kun Spanovic pääsi nauttimaan. Se oli juuri näin ja myöskin tulostaso oli kova. Spanovic oli elämänsä parhaassa kunnossa, hyppäsi 7.24 siellä ja vei mestaruuden todella kovalla tuloksella. Pituushyppy karsitaan seurataan. Jahises Thomas Isosta Britanniasta 6,5 metrin hyppäjä yrittää karsinnassa lähennellä karstarajaa, mikä siis on hirmuinen näille hyppäjille. Suomalaista ei tällä kertaa mukana ole pituushypyssä, mutta ei se välttämättä hirveän kaukana ole, että suomalainen edustajakin saadaan taas naisten pituushyppyyn arvokisoihin. Se oli tälläkin kertaa kohtuullisen lähellä, tai aika koilahti. Oli taisi olla 5 sitin päässä
päässä rajasta ja on kehittynyt reippaasti ja uskon, että nähdään kyllä näissä karkeloissa jatkossa. Tasaisesti ovat ensimmäiset hyppäjät aloittaneet ihan muutaman sentin välein. Vielä pitää parantaa tulossa lähtölistassa, kun katsellaan Mihambo 12 hyppää ja Spanovic 15. Eli vielä heitä saadaan odotella ja varmasti kohta ruvetaan siirtymään myös radan puolelle. Ottelun 60 metriä on alkavassa muutaman minuutin päästä ja tapana on, että juoksuja paljon näytetään. Ja myös seiväsypyn karsinta, se on ihan alkuvaiheessa. Sanotaan nyt seiväsypystäkin muutama sananen. Vilma Murto siis on parikymppinen suomalainen tavoittelemassa ensinnäkin loppukilpailupaikkaa. 19 hyppääjää on ilmoittautunut mukaan ja no, käytännössä kaikki kovat mukana. Naisissa on Jekaterina Stefanidi, kaiken voittanut seiväshyppääjä. Löytyy Angelika Bengtsson, ruotsalainen, joka on hieno ruotsin ennätyksen hyppänyt hallikaudella 4.81. Se on jo tosi kova tulos hänelle. Ja on Kirjakopoulu, kreikkalainen, toinen arvokisamitalisti Sidorova, peräti 4.91. Eli tässä on niinku tavallaan se terävin Euroopan huippu on paikalla. On kaikki kovat. Pituushypyn karsintaan. Iro Zuru on hyppäämässä Isosta Britanniasta. Ensimmäistä hyppykierrosta mennään naisten pituuskarsinnassa. Alkuvaiheessa ollaan ja nyt nähdään sitten Britin hyppy. Karsintarajaan ei pääse, mutta hyvä loikka siitä huolimatta. Karsintaraja siis 6.65. Naisten pituudessa ja tämä on yksi parhaista, mitä on nähty tähän asti. Rotaru Nostrati aloitti 6.35 ja Kriiva sekä Thomas aika samoja. Ja tämä hyppy aika kaukaa tulee lankun etureunasta. Ponnistus Iro Surulta. Hyvä hyppy. Karsinassa menee ykköspaikalle. Kyllä, 6.45. No samalla tuloksella Alina Rotarun romanialaisen kanssa. Kelpo alku. Pituudessa kaikki hallikauden parhaat urheilijat muuten paikalla, mutta Ruotsin Kari Sagnia ei jostain syystä osallistu. Sagniallahan olisi ollut tulosraja myöskin sineelle 60 metrille ja aito. Nastassia Mirotsyk Ivanova hyppäämässä valko-venäjältä. Hän on peräti M3 sijankin pystynyt urallaan nappaamaan. Ja nyt pituus karsitaan. Hyvä hyppy häneltä ehdottomasti. Pitkälle kaartaa ja valkoinen lippu. Hieno hyppy. Ennätys 6.84, mutta tällä kaudella 6.67 ja nyt tulee ehdottomasti hyvä avaus karsintaan. On hyvä nyt ulkoradalla peräti 7.08 myötätuulessa. Vieläkin pidemmälle 7.22 ja ollut koko tämän hallikauden hyvässä kunnossa. Pääosin pommittanut tuota yli 6.60 tulostasoa. Hieno aloitus. 6.77 ja ei muuta kuin loppukilpailua ja mitalijahtia kohden valko-venäläinen. Mara Kriiva, toinen Kriivoista hyppyvuorossa. 29-vuotias latvialainen liikkeelle. Ensimmäiseen karsinta hyppyynsä tänään. Kauden parhaan tuntumaan, ei karsinta rajalle lähellekään. Pitää vielä parantaa, jos aikoo finaaliin päästä. 6.41 tällä kaudella kuitenkin ennätys. Siinä mielessä hyvä hallikaudesta, kun puhutaan. Niin lyhyt hallikausia se on, mitä kilpaillaan, mutta ennätyksen on pystynyt jo vähän kokeneemmalla iällä hyppäämään. Ja tulos 6.37, lähelle omaa ennätystään, vain 4 sentin päähän ja neljänneksi karsinnassa oma ennätys ja se on kisaennätys ottelussa. Ensimmäinen laji takana, virolaisella johto. Mennään naisten pituus karsintaan, Malaika Mihambo hätyytellyt jo hallikaudella 7 metriä, 6.99. Kenties 7 pitää hypätä finaalissa, riippuu muun muassa Spanovicilta. Harppoo viimeisen askeleen karsintarajan yli. Ja saksalainen yhdellä hypyllä jatkoon, niin kuin hänen kannaltaan pitääkin tehdä. Onnistuu omassa ensimmäisessä karsintahypyssään. Mihambo 6.65 yli. Mihambo ei ole aiemmin hallissa ollut niin vakuuttava, mutta nyt tällä hallikaudella on selvästi satsannut tähän hallikauteen ja parantanut 27 senttiä ennätystään, joka on nyt sama kuin ulkorataennätys 6.99. 6.74. Helposta hypystä ei missään nimessä puhuta, mutta rinnassa. Mennään pituuspaikalle takaisin.
hyppyvuorossa on Marina Bek Romanchuk Ukrainasta. Ja hänkin on hyvä hyppääjä. 6.85 halliennätys tällä kaudella. Potentiaalia riittää pitkään hyppyyn. Karsintaraja 6.65 hänellä tähtäimessä ensimmäisellä karsintahypyllään. Vauhti kiihtyy, jalankultaponnistus, mutta ei pääse karsintarajalle. Ihan hyvä hyppy. 8 parasta halutaan siis mukaan loppukilpailuun. Vaikka raja yli ei mene, tällä todennäköisesti voi sinne päästä joka tapauksessa. 2 mahdollisuutta vielä tämänkin jälkeen. Bek Romanchuk sai todella hyvän kilpailun viime kesänä Berliinissä. EM-hopeaa siellä 6.73 tuloksilla. Siellä hypättiin vastatuuleen ja tulostus jäi vähän vaisuksi, mutta Bek Romanchuk onnistui siitä porukasta ehkä kaikkein parhaiten. 6.57 ensimmäinen hyppy. Se on hyvä hyppy aamukarsintaan toistaiseksi. Ja tässä on hallitseva mestari Ivan Aspanović Serbiasta, hirmuinen arvokisaurheilija. Lähtee liikkeelle ensimmäiseen karsta hyppyynsä. 28-vuotias jo vuosia arvokisamenestystä. Varsinkin Euroopan tasolla menestynyt hyvin. Nappaa karsita rajaan ensimmäisellä hyppyllään ja ei muuta kuin puolustamaan mestaruutta loppukilpailua. Vakuuttava karsintahyppy. Ja nykyään pituushyppäjillä ei ole tuota numerolappua, tai nykyään se on nimilappu. Enää ei puhuta numeroista, niin ei ole kuin toisella puolella. Se tuli Lontoon MM-kisojen seurauksena, kun Spanovicilla numerolappu jätetti ja se mitattiin sitten numerolappun kohdalta. Ja sitten IAAF teki päätöksen muuttaa sääntöä, jolloin laatikkolajeissa, eli pituudessa ja kolmiloikassa, tarvitaan enää yksi nimilappu. Hei, sehän meni ihan oikein. Pituushyppyyn Tania Vicentino, Italia. Ensimmäinen hyppy hänellä vuorossa pituushypyn karsinnassa. Kokenut urheilija, 32 vuotta ikää hänellä ja 6.60 tällä kaudella ennätyslukemat. Ja hyppää hyvin karsintarajan lähelle ja aika lähelle omaa ennätystään. Ja italialainen saa hyvän avauksen karsintaan. Pituushyppy karsinnassa nähty Spanovic, Mirončić, Mihalbo. 3 karsintarajaa ylittäjää. Italialainen ei ihan siihen pysty, mutta kiilannee kärki 8:ksikkoon tällä hetkellä. Ensimmäisen kierroksen loppuvaihetta mennään. Kohtuullisen hyvin askel osuu lankulle. Ja tulos italialaiselle on 6.51. Ja menee 5. karsinnassa ensimmäisellä kierroksella. Ensimmäisen hyppykierroksen päättää Florentina Costina Jusco Romaniasta. Hän on jo halli EM-mitalisti nuoresta iästään huolimatta, vasta 22-vuotias. Romanialainen ponnistaa oman kauden parhaansa yli. Ei vielä karstarajaa, mutta hyvä avaus hänellekin. Aika lailla Vicentinoa jopa ehkä hieman pidempi hyppy kuin äskeinen italialaisen nähty loiskaus. No, hyvä tasoinen ensimmäinen kierros edellisissä EM-kisoissa finaaliin. 8 parhaan joukkoon vaadittiin 6.51 ja sitä edellisvuonna 6.53. Ja nyt naiset pommittaa aika paljon sinne yli 6.50 heti ensimmäisellä kierroksella. Jopa ehkä odotettavissa sitäkin kovempaa, mitä sanoit. 6.52. Hyvä alku Juskolle. Mennään toiselle hyppykierrokselle. Alina Rotaru, hänellä pohjilla 6.45. Sillä tuloksella tällä hetkellä on kiinni jatkopaikassa, finaalipaikassa. Rotarullakin on saumaa parempaan hyppyyn. Vähän sipsuttaa lankua kohden, mutta hyvä hyppy parantaa. Ja aika siinä, ja siinä pystyisikö jopa hyppäämään karsinta rajan Rotaru. 6.74 hänen ennätyksensä. Vasemmalle kaartuu hyppysuunnassa katsottuna. 6.74 ennätys ja aika lähelle on tällä hallikaudella päässyt 6.70. Ulkoa 6.78 on se uran kaikkein pisin hyppy. Junnu puolen menestystä ihan siellä ensimmäisissä arvokisoissa alle 18-vuotiaiden maailmanmestaruus, mutta siitä on jo 10 vuotta aikaa. 6.66. Ja menee 4. Hamilton, Resmives, he menevät jatkoon ja välierävaiheeseen. Vielä muutama erä ja sitten Samuel Purola juoksemassa. Erässä 6. Pituushyppy. Latvialainen hyppyvuorossa seuraavaksi. Ja katsotaan, pystyisikö hän parantamaan omaa hyppyä ja lähentelemään paikkaa. Ja hyvin pystyykin, mutta yliastuttu. Ei mitata ja
pieni toivon pilkahdus Marat Riivalta. Se häipyy samoin tein. Selvästi yliastuttu. Hän on kymmenentenä toistaiseksi 6.37 ensimmäisellä ja se ei riitä 8 parasta pääsee loppukilpailuun. Toki jos karsintaraja ylittäjiä jostain syystä olisi yli 8, niin sitten kaikki pääsevät, mutta raja on kova 6.65. Mihanpo, Rotaru, muun muassa Spanovic, Mirantsyk rikkoneet karsintarajan. Yksi mahdollinen karsintarajan ylittäjä. No, voisi olla myös tässä, miksipä ei. Jasmin Soyers. Ensimmäinen oli yliastuttu, mutta nyt toisella sitten vaikka pidemmälle. Hän on Euroopan mestaruuskisojen mitallisti jo, vaikka ikää vasta 24 vuotta. Lankkua kohden, mutta vaisu hyppy yliastuttu kaiken lisäksi. Soyers on ollut tällä hallikaudella toistaiseksi tosi vaisu ja ei vielä lähde kyllä tässä karsimassakaan. Hyppy lentoo kunnolla. Kaksi kisaa hypättynä 6.21 ja 6.36, eikä tämäkään hyppy, vaikka 10 senttiä vahan päältä lähtikin, niin ei silti ollut kauhean pitkä. Ennätys on kuitenkin hallista 6.71 ja ulkoa peräti 6.86. Kaukana on siitä vireestä, ehdottomasti. Karsintaa ja Vilma Muron tilannetta. Hän siis toisella ylitti 40, 425, 3 pudotusta. Eli Murto ei pääse loppukilpailuun, ei onnistunut tänään karsinnassa, kun tuloksi jäi 40. Pituushyppy. Marina Bekromantsyk hyppy vuorossa. Ensimmäisellä lähelle karsintarajaa ja nyt sitten uusi yritys. 6.65 kohden. Ja nyt menee yli, mikäli hyppy mitataan. Ja kyllä mitataan Ukrainan loppukilpailuun niin kuin pitääkin EM2. Viime kesältä Berliinin Euroopan mestaruuskilpailusta. Verenne hyppää ja Soyers ei ole ollut hallikaudella kunnossa, niin Bekromantsyk on kyllä todella ollut ja parantanut 40 senttiä omaa ennätystään. Jatkanut siitä oikeastaan, mihin viime kaudella jäi. Oli Berliinissä erinomainen siellä, tosiaan vasta tuli kisassa 6.73 ja hopet. 6.78 tyytyväisesti loppukilpailu. Tää ei ollut vaan hyvää. Muutamilla urheilla vasta yksi. So Jahisha Thomas in this qualification of the long jump is in 12th place. In the second round, only 8 to qualify for tomorrow's final. At the moment, a jump of in excess of 6.45 would do it. But there are two more jumps remaining. Thomas then, second round. No, not to be. Seems to be crowding the board a bit and getting a lot of forward rotation. Be interested to see that if we get that on a replay. Just, and then you see how the head comes down and comes down a little bit early. Doesn't quite get her hips in and across the board for me and get that extension behind her to carry the speed out into the pit. Just a little tight on the runway for me, a few strides out, which meant the deceleration. 6.20, no improvement for Thomas, stays in 12th place. Clear for takeoff. 6.45. So, Irizu is in that 8th spot, 8th qualifier for tomorrow's final. But there are two jumps remaining for most of the athletes. Irizuru will need more than that 6.45. Good acceleration. Oh, the feet came down early. Again, brings the chest down and just rotates forward because you end up in sort of a forward somersault position and that just brings you down. Need to keep that chest up. So let's watch from front on here. Knee drive, not the best, and then brings the head down, sweeps the early. Needs to drive that free knee for me. Get it out into the pit. That's what gives you lift and that gives you time in the air. And then just fly. Just fly, says Tony Minicello. The feet coming down there because of that forward rotation, almost forcing the feet down. Irizuru, no improvement, stays in 8th place. Kuutos erä, jossa mukana Samuel Purola. Ei siis kovin montaa minuuttia enää siihen aikaan ja nähdään nuoren suomalaisen esitys 60 metrin alkuerissä. Se on 3 aikaa aikavertailussa 6.78. Ja useampi erä vielä tulossa, että seurataan myöskin sitä aikavertailutilannetta.
Joo, siinä on tosi tiukka nippu, 6, 7, 8, 6, 8, 10 myös muun muassa. 6, 8, 1 tällä hetkellä viimeinen aikavertailuaika. Purola pystyy juoksemaan kyllä ihan suoraankin jatkoa, mutta tarkkailla myös aikavertailutuloksia, että millä sitten pääsee. Purolan startit on ollut kyllä erinomaisia, oli maaottelussa ja oli myöskin Kuopion halli SM-kisoissa. Erityisesti maksimivaihe tällä hetkellä kulkee erittäin hyvin. Enemmän haasteita on siellä lähtöpäässä. Tania Vicentino hyppää upeasti. 6.68 parantaa omaa ennätystään karsinnassa ja menee loppukilpailuun. Pystyy rikkomaan rajan. Perät kakkoja viidenneksi karsinnassa ja nyt nähdään tilanne. Tällä hetkellä Straatti, hän ei ole pääsemässä loppukilpailuun. Pitäisi kymmenkunta senttiä parantaa tulostaan. Mielellään vaikka enemmän. Straatti, tuonne italialainen hyppää, mutta ei. Hän on viimeisen kierroksen ensimmäinen hyppääjä. Pohjilla tulos siis 6.35. 6.45 tällä hetkellä viimeisen finaalin menijän tulos. Mut nyt jo 6 karsintarajaa ylittäjää toistaiseksi. Ja nyt, no, Straatin askelhän ei osu lankulle ollenkaan, mutta kun on muita lajeja, mitä on eilen seurattu ja tänäänkin, niin tämä on ensimmäinen, missä karsintaraja, mikä on ilmoitettu, niin alkaa olla aika lähellä, että saataisiko jopa 8 karsintarajaa ylittäjää. Yörajat on ollut tosi kovia, mutta hyviä karsintoja me ollaan nähty. Esimerkiksi miesten kuulan karsinta oli kova, mutta tulos, karsintaraja oli vaan löyty vielä paljon kovemmaksi. Kyllä tänäänkään tuskin 8 menee karsintaraja yli, mutta aika lähelle mennään. 6.40 Straatin tulos, niukasti 5 senttiä. Iro Surusta tässä kohta karsintaa. Lauma Kriiva, hänellä 6.34, sama homma kuin äsken italialaisella, nyt pitäisi pystyä parantamaan. Latvialainen liikkeelle, lähestyy lankkua ja siitä ponnistus, mutta ei riitä. Ei riitä loppukilpailuun tällä kertaa. Pitkä oli Kriivon vauhtien laskenut askelmäärää. Monesti pituushyppäät hyppää noin 20 askella, jotkut naiset ehkä 18 ja miehet jopa yli 20 jotkut, mutta se on semmoinen ehkä nyrkkisääntö tämän tason urheilijoille. Sitten on erilaisia lähtötyyliä, jotkut lähtee paikaltaan ja jotkut lähtee niin sanon lentävällä alkuvauhdilla. 6.16 viimeisen hypyn tulos. Hän on 12. Suomalaiskolmikko Matilda Bognoff, Norvotta, Nesiri, Reetta, Hurske. Nyt mennään pituuspaikalle. Meneillään karsinnan viimeinen hyppykierros. Thomas Isosta Britanniasta hyppäämässä viimeistä kertaa. Hän mielii myös loppukilpailun, mutta parantaa pitäisi. No, se on siinä ja siinä, ei tarvitse pystyä parantamaan tämä aika samoihin, mutta loppukilpailu, sen saa britti unohtaa tällä kertaa. Ei missään nimessä ole 6.45 tämä hyppy. Mutta arvokisa esiintyminen, se on nyt tehty kotiyleisön edessä. 6,5 metrin hyppäjä jää ennätystasostaan tänään. Viimeisellä tulos on 6.34. No, sentillä pystyy parantamaan, mutta ei siis pysty toisen britin tulokseen. Iro Suru tällä hetkellä, tämä nainen juuri loppukilpailupaikassa kiinni viimeisenä. Hänellä on yksi hyppy jäljellä, mutta vielä on monta naista tulossa hyppyvuoroon, jotka ovat takana. Straatti on hyvin pettynyt, Laura Straatti, hän jää finaalin ulkopuolelle. Iro Suru ottaa yleisön mukaan lauantai-aamupäivän kunniaksi. Ja vielä voisi tulosta parantaa ja itse luottamusta hakea loppukilpailua kohden ja etenkin se loppukilpailupaikka. Ja hyvän hypyn hyppääkin viimeisellä. Pohjilla oli toki 6.45, tämä mitataan viimeinen. Toinenkin hyppy oli 6.32 ja nyt jännää miten käy, pystyykö parantamaan tulostaan. Viisi hyppääjää on vielä tulossa hänen jälkeensä karsinnassa ja tämä kolmas hyppy kantaa 6.50. Sijoitus ei parane, tulos kuitenkin ja se voi olla muutamat 5 senttiä, voi olla kalliita, tärkeitä senttiä.
Briteillä vahva kolmikko lähtökohtaisesti kisoissa tai pituuskisassa mukana, mutta tällä hetkellä vain Irasuru on menossa jatkoon ja hänkin viimeisellä paikalla. Milica Kardasevic, hänellä on periaatteessa kyllä potentiaalia hypätä loppukilpailuun ja 6,5 metrin päälle. Ennätys on sitä luokkaa, muutama sentti vielä lisää, mutta tänään toistaiseksi 6,30 ensimmäisellä toinen yliastettu. Kardasevic valmiina, parikymppinen urheilija hänkin, nuorta kaartia karsinnassa. Ja tilanne nähdään tässä, eli 8. sija 6,50. Hänen pitää hypätä 6,51, koska britin toinen tulos on parempi. Kiihdyttää vauhtiaan ja siitä ponnistus. Ei taida ihan riittää siinä ja siinä. 6,51 pitäisi siis tulokseksi tulla tai jopa enemmän, sillä loppukilpailupaikka tässä kohti karsintaa varmistuisi. Jusko romanialainen on hypännyt 6,52, joten tiivissä nipussa pari urheilijaa, se oli 7,8. Hyvin osuu lankulle. Toiveikas hymy huulilla ja tulos on 6,41. Ei pysty ihan loppukilpailuun. 10 senttiä. Semmoinen 6,75 on jopa riittänyt edellisissä kisoissa. 6,72, 6,70 alitus. Niin silloin todennäköisesti paikka finaali irti. Mara Kriiva pituushypyn karsinassa. Toinen latvialainen Kriivoista ja hyppää pitkälle. Nyt saa jännätä, pääsisikö loppukilpailuun. Pystyy parantamaan. Hänellä oli 6,37. Pohjilla aika lähellä siis ennätystään mennään nyt, koska 6,41 on ennätyshallissa. Venyttää pitkälle Irosuru. Hänellä 6,50, viimeinen loppukilpailupaikka hänen hyppysissään, mutta mitä Kriiman hypyllä tapahtuu? No ei kyllä 6,5 ehkä ole tuo hyppy. Lähelle pääsee latvialainen ja tulos on 6,41. 9. karsinnassa sivua omaa ennätystään tällä tuloksella. Irosuru pysyy edelleen siellä 8 karsinnassa. Spanovic, Pek Romanchuk. Naisten pituushyppykarsinta on ihan loppuvaiheessa. Sawyers, Ison-Britannian hyppääjä. Näimme sen edellisen hypyn. Ei hirveästi aineksia ole. Mutta mikäpä jottei. Hirmu parannus aikaisempi ja finaali, mutta se ei ehkä nyt todennäköistä ole. Hyppääjiä ei enää montaa ole hänen jälkeensä 8 parhaan joukkoon puskemassa. Sawyers ei pääse sinne missään nimessä. Tämä hyppy mitataan, mutta ei asiaa. Ja pudistelee päätään hyppysä jälkeen Jasmin Sawyers. 6,50 Irosuru, hänen tuloksensa riittää loppukilpailuun 8. Sawyersin viimeinen hyppy, ainoa mitattu kantaa 6,28, karsinnan viimeinen tänään. Ja se 6,50 on täsmälleen se sama tulos, millä tänne kisoihin myöskin päästiin. Ja se on tyypillistä kyllä pituushypyssä, että se tulos, mikä on karsintaraja itse kisoihin, niin riittää sitten karsinnasta myöskin jatko. Diamela on espanjalaisilla vielä hyppy jäljellä ja hyppää muuten pitkälle. Vielä voi hätyytellä kirjaa lukevaa brittiä lämmittelyalueella. Hyppää viimeisen hyppysä erinomaisesti ja nytpä jännätään vielä. Hän on pystynyt 6,54 hyppäämään tällä kaudella ja aika lähelle ennätystään pääsee viimeisellä. Ja sitten mitataan tarkasti. Hänen kannaltaan harmillista, kun askel ei osu tuon kummemmin lankulle. Ja tulos on, mitä se on. Pääseekö loppukilpailuun? 6,46, 9. niukka tappio, 5 senttiä pidemmän.